Tervehdys, on Järvisen Jani, toisen vuoden medianomia-opiskelija Haaka-Helia ammattikorkeakoulussa. Elämän kokemusta multa löytyy 36 vuoden verran ja sinne matkan varrelle on mahtunut kaikenlaista metallialalta, leipomoalalle, pelinkehitysalalta, nyt viimein journalismin pariin. Mun juttutyyppejä on henkilöjutut, tekniikkaan ja talouteen liittyvät aiheet sekä pidemmät feature-jutut. Ja kuvailisin itseäni kirjoittajana, sellaisena värikkäänä kielikuvien käyttäjänä ja pohdiskelevana, ja myöskin vahvuuksiani on aito ihmisten kohtaaminen. Muita harrastuksia vapaa-ajalla on musiikki, pianonsoitto, toisinaan teen musiikkia itsekin. Mutta jutellaan lisää livenä.